tuli sellainen pieni ekstra juttu tähän nytte. Yksi frendi soitti mulle, että se on ostanut autonsa uudet roiskeläpät. Se on tulenpunnaiset roiskeläpät. Eli ihan saakelimakeen väriset. Sopii varmasti, koska sporttiauto tai sporttiko-auto. Niin kaveri pyysi, että lähteekö meikäläinen asentelee roiskeläppiä paikoille. Ja mitäs muuta meikäläinen tekisi, kun lähti sinne asentaa roiskeläppiä paikoille. Totta kai kuuluu lajin luonteeseen. Ei mitään, lähdetään tästä näin ajelemaan ja mennään hallille touhuumaan. Porakone löytyy, poranterää löytyy, kärkiä löytyy. Kaikki tarpeellinen löytyy. Eli ei mitään muuta kuin let's mennäks. No niin, seuraavaksi isketään tästä nää roiskeläpät, nää kauniit roiskeläpät. Nyhyää ne tänne. Isketään ne tänne autoon kiinni. Tulee tähän, tulee yksi, keulaa tulee toinen ja molemmille puolille tulee omat. Elikkä tässä tulee ihan vitun menevä auto. Kaunista. Kohta te näette, miten tehdään Fordista Ferrari. Sellainen siihen sitten tulee. Eiköhän ruveta kiinnittämään. Mä en tiedä kuuluuko tää mun ääni tuolla kompuran läpi, mutta ehkä kuuluu, ehkä ei. Ei voi tietää. No niin, nyt aloitetaan homma sillä, otetaan fillari irti. Viehekästä. Ei mitään, paukutetaanhan tuosta noin. Suojalasit sen takia päässä, että niin kuin näkyy, mun hylsy ei ole voimahylsy, mutta toimii kyllä kun nenä päässä. Elikkä otetaanhan rojut irti. Nyt seuraava juttu on se, että me otetaan tuolta noin muutamat ruuvit irti. Elikkä otetaan tää ruuvi irti, otetaan se nyt heti pois. Se on siinä. Ai että tuleeko komea? Tulee komea. Se on niin komea, että se oikein heijastelee. Kääntelepä vähän sitä. Oo, tulee komea. Jumala. No niin, sitten otetaan täältä täällä on nämä mun umpion kiilotussetit vielä. Kaveri jäi tuohon tuijottamaan, että mitä vittun kilkkeitä nämä on. Mutta nämä on umpion kiilotussettejä. Näillä me ollaan saatu Nissani näyttämään. Nissani näyttämään tältä. Eli täydellistä. No joo, eka puoli on valmis. Siirrytään tänne toiselle puolelle. Tai siis ekan puolen perä on valmis. Keulaa me ei ole vielä koskettu tässä näin. Mutta ei mitään. Sitten seuraavat tosta. Toi torksi auki. Eiköhän ruveta duuni. Vittu porakone. Ei oo mitään. No, meinas loppu tila kesken, kun meinas tulla jarrusatula eteen, mutta ei se mitään. Nyt ne on niinku tossa holleilla. Ne otetaan pois. On se vaan silloin, kun joku on kaunista, niin joku on kaunista. Ja mä oon sitä mieltä, että tää on kaunista. Kattokaa nyt! Ihan vittu! Tää on kuin Ferrari! Crazy motherfucker! Kunnon supercar! Silloin, kun autos on punaista, niin se tarkoittaa sitä, että se on nopea. Ja tää kertoo sen, että vaikka tää on Fordi, niin tää on nopea. Laittaa kompura ehkä kohta päälle. Musta tuntuu, että
Meiltä loppuu kohta happi. Hakkaa niin saatanan hitaasti. Ja taitaa olla tehovajetta havaittavissa. Elikkä, ei mitään. Seuraava projekti, mitä me tullaan tekemään, niin on, että me käydään lyömässä kompura päälle. Elikkä, ei mitään. Mennään tänne kompurapulmaukseen. Ja vedetään nuppi ylös. Mä en äsken jaksanut kuunnella tätä meteliä, niin mä sammutin sen, koska se kuulostaa tältä. Tätähän ei jaksa kuunnella vittu kukaan! Noni, tää rengas on kiristetty, kompura on täyttynyt, piti pitää 3 minuuttia taukoa. Otetaan täältä seuraava puoli, johon meillä onkin väärä hyllyssä kiinni. Vaihdetaan arsenaalista. Ja sitten tähän mä laitan veivan hidastuksen. Otetaan täältä suusiksi. Sitten ollaan päästy etupäähän ja sitten ollaan saatu tääkin jo tähän huutseille jo, niin ei mitään, avarretaan vähän noita reikiä, niin saadaan näillä kiinnikkeillä tänne laitettu kiinni ja sitten se on siinä tyylikkäänä sitten sillä lailla vaan. Vauhdin huumaa. No niin, tällainen tuli. Helvetin makea auto, sporttinen auto. Cool as fuck. Meni pari tuntia, kun me laitettiin nämä kaikki. Johtuu lähinnä siitä, että meidän piti näyttää kuvaussetti samalla. Mutta on se komea. Ei ole toista samanlaista. Tai on, mutta ei näin siistiä. Tässä on sen tämä keraaminen pinnate tässä autossa ja komeet roiskeläpät, jotka asennettiin auton omistajan itsensä kanssa. Ja se oli kuullut mihin, että meikäläinen tykkää tuu näillä autojen kanssa, niin se otti ja soitti. Ja pistettiin jiiriin.